Moikka, mä oon Sammalahen Tere ja mä halusin nopeasti kommentoida kouluruokailua. Jokainen muistaa, että tätä keskustelua on käyty tässä viime vuosina aika paljon ja mä luin mielenkiintoisen artikkelin Hesarista. Siinä oli vantaalainen Veromäen koulu, jossa oli käynnistetty tämmöinen kaikki syö-hanke. Ja sen seurauksena kouluruoka oli useana päivinä loppunut ja sitä oltiin jouduttu sitten kiireessä tekemään lisää. Ja tämä on varsin mielenkiintoinen ilmiö siihen nähden, että kouluruoka tai kouluruokailun suosio on ilmeisesti ollut hiipumassa viime vuosina. Ja no mikä tämä Veromäen koulun tai kaikki syö-projektin maaginen salainen ainesosa sitten mahtoi olla? No siis täysin yllätyksettömästi lapsilta itseltään ja nuorilta itseltään kysyttiin, että mitähän ruokia ne söisi kaikista mieluiten. Ja sitten niitä ruokia lisättiin sinne ruokalistalle. Ja mä oon jotenkin niin yllättynyt tavallaan, että eikö tää nyt ollut aika no-brainer sitten ihan alusta asti. No ei ilmeisesti, koska muutama vuosi sitten tää kouluruokailu politisoitiin. Ja osa porukasta halusi pakollista kasvisruokaa lisää. No sitten tuli tää vastareaktio ja sitten keskustelu menikin jo täysin niin kuin älyttömäksi puoluepoliittisissa poteroissa nysväämiseksi. Ja mä yritin silloin kysyä ihmisiltä, että eikö olisi kaikista järkevintä, jos lapsille ja nuorille annettaisiin, koululaisille annettaisiin mahdollisuus vaikuttaa siihen, että mitä siellä koulussa sitten tarjotaan ruuaksi. Ja silloinhan mut haukuttiin niin kuin molemmilta puolilta enemmän tai vähemmän paskaksi, koska tietenkin on tärkeämpää, että kouluruokailu toteuttaa jotakin poliittista ideologiaa tai jotakin niin kuin aatteellista fiksaatiota, kuin se, että koululaiset vaan sais tarpeeksi ruokaa syödäkseen, että ne jaksais sen koulupäivän ajan. Ja en mä tiedä, jotenkin välillä menee niin kuin usko ihmiskuntaa, että tavallaan niin kuin, että pitäisi olla positiivinen, että ei mitään, kaikki järjestyy ja kyllä tää tästä. Ja sitten tämmöisiä niin kuin perusjuttuja, arjen perusjuttuja, niin nämä on jotenkin tosi vaikeita tosi monille. Ja sitten erityisesti niin kuin poliitikoille, joiden pitäisi olla tämän maan niin kuin semmoista intellektuellia kermaa. Ja sitten tämmöisten keskustelujen niin kuin päätteeksi, niin sitä tulee vaan semmoinen olo, että en mä tiedä. En mä ole varma, selvitäänkö me. Enkä mä tiedä, onko ihmiskunta tässä ansainnut. Siis että jos me nyt vaan niin kuin ryömitään takaisin sinne merenpohjalle, niin mä tiedän, menetetäänkö me mitään. Mutta siis ihan vaan tämmöisenä niin kuin porkkanana myös poliitikoille, että olisiko aika lopettaa kouluruokailunkin politisointi ja annetaan nuorille, opiskelijoille, oppilaille enemmän autonomiaa sen suhteen, mitä siellä koulussa tarjotaan. Ja Veromäen koulu Vantaalla näyttää esimerkkiä siitä, että mitä kouluruokailun suosio todellisuudessa voi olla. Oppilaille annetaan pikkusen valtaa siinä, että mitä siellä koulussa tarjotaan. Mutta tämä tästä tähän, ei muuta kuin ensi kertaan, se on moro.